uuden videohaasteen pariin. Tänään mä teen tämän kahden henkilön kanssa, jotka voivat tulla nytten mukaan juomaan kaljaa. Morjesta. Moro. Mä oon Antti Jussi ja sinä olet Joakim. Kyllä. Mä oon ollut aikaisemminkin Viljamin videoilla vierailemassa. Ja... mä oon uusi. Kyllä. Joo. Eli tässä olisi oluita. Meidän on pitää tehdä sokkona ja maistella niitä ja katsellaan, arvotaanko yhtäkään. Niin. Joo, tässä on pipot, vedetään nää kohta päähän ja niin päin pois, että kai sitten mennään suoraan asiaan. Että... meidän avustaja sekoittaa noi tölkit tuossa ja antaa niitä numerojärjestyksessä sitten kyllä meille siitä ja me saadaan sitten arvota. No, ei ikään aleta pelailemaan. Vaikea paska, toi on vähän paha. Onkos herrasmiehillä arvauksia? Joo. Sanotaan vielä hetken, siis on tosi tuttu maku. Toi oli ihan hyvä maku. Se oli. Mitähän niitä oli tossa sitten? Joko voi sanoa arvauksensa? Mä väittäisin aura. Karahu tai koffi. Mä väittäisin aura. Mäkin menen sillä auralla, kai en olekaan sata varma, mutta... se on ehkä vähän tunkkasempi kuin mitä mä muistan auran, mutta toi ei ollut missään nimessä huono. Niin, seuraava kautta. Kyllä, kyllä. Sitten se on kumminkin joku lappari, mutta niin, toi ei oikeesti ollut huono makunen. Niin, ei se mitenkään niin paha ollut. Noniin. Aita, toi on kiva ääni kuulla aina. Ai että. Ja... kyllähän sen kaljan tunnistaa siitä hajustakin, että... kyllä. Niin. Joo. Mä oon tästä tuorun. Koitetaan tästä lähtien tehdä maistelu vähän nopeammin. Mulla on veikkaus. Joo, niin on mulla. Mä sanoisin, että Alekok. Voi vittu. Alekokilla mennä. Joo, on varmaan Alekok, joo. Aika tunkkainen. En oo ite. Joo, mä en oo ite oikein ikinä tykännyt Alekokista. Niin. Se on jotenkin kauhean tunkkaisen mulla. Joo, siinä on taras se. Ollut. On se ihan Alekokki ihan juotava. Siinä on semmonen tietty maku, mistä sen tunnistaa. Niin, vaikka niin, silmät no kiinni. Mm-hmm. Sitten seuraavan ollen pari. Brr. Ei oo hyvä. Hetkinen, mitähän tää on? Ootko nyt tän tullut? Se uusi. Joo, mulla on veikkaus. Mutta nyt on numero kolmonen. Miten maistaa ensin? Eiks nyt on numero kolmonen? Joo. Jotenkin tuossa tuli mieleen kuffi. Mulle tulee joku ihmeen muu. Joo, mäkin väittäisin koffi. Mut on kyllä vähän... ei ku! En, voi vittu, en tiedä.
Laimeen makuinen kyllä oli. Itse veikkaan sitä vihreätä tällä kerralla. Ei vitus oo kyllä, ei vitus oo. No en maistunut, mut toi. Ei oo Carlsbergi kyllä vitussa toi. Ei, se on joko kohvi tai sitten tähän niitä muita. Mä en muista mitä kohdista. Toi on laimea, saku on tosi laimeata, mutta ei toi niinku sakultakaan maistunut silleen. Niin, saku tietysti. Se on joko koppi tai saku. Niin. Mutta mennään koppilla. Mennään koppilla. Minä olen ihan varma kyllä, mutta mennään koppilla. Seuraava kaljio. Mikä sitten tää nyt oli? Mikä numero se oli? No, 4. Okei, tää on 4. Okei. Ehkä muuten miksunkin olisi kannattanut ehkä niinku kirjoittaa noita meidän niinku arvauksia ylös. Mikähän tää olisi? Tänkin mä oon vaan maistanut ennenkin. Tämähän mä noita kaikkia maistanut, mutta en ole nyt ihan varma kyllä vielä, että annetaan muiden maistaa. Se koffi ja lappari, niin ne on normaalia vähän vahvempia, niin niitä mä en ole varmaan ikinä maistanut niitä vahvempia versioita. Sen takia tää on vähän, pistää munkin pää vähän sekaisin. Se tekee pienen sellaisen kivan twistin tää homma. Niin tekee kyllä. Se, että lappari ei välttämättä ole niin pahaa vahvempana, nelfauena meinaan. Yksi veikkaus. Tää on saku. Ihan vittu varmaan tää on saku. Uskaltaisin väittää. Mä tuo aika lailla karhu. Mä kallistun kanssa siihen sakun puolelle, että karhu saa se oma. Siinä on se oma semmonen. Oma semmonen makunsa. Tai semmonen jälkimaku. Niin. Mennään se on mulla joo. Ja miksi koita pitää muistia jotain, mitä me ollaan veikattu näissä? Ja se on, onks tää nyt? Hölkynkö? Miksi tää? Viis. Vitoinen, okei. Okay. Se on vasta vitoinen, okei. Okay. Ja näitä on 7. Muistaakseni. Okei. Okay. Tää on 5. Olen sika. Tää. Olisikohan tää nyt sitten se? Joo. On. Lapin kuulta. No. Se. Tai yksi. Tonne. Toi kuohus kuitenkin jonkun verran sitten. Vaahdon mausta tuli mieleen Lapin kuulta. Mut jotenkin vähän parempi maku silti, että Lapin kuulta. Se Lapin kulla 5.2. Joo, tää voi olla. Tää on varmaan lappari. Siinä on joku semmonen, mun mielestä vähän semmonen outo, jopa semmonen kasvis, vegetaalinen fiilis jotenkin. Vähän semmonen outo. Vähän semmonen outo funkki. Lapparissa on semmonen outo funkki. Ja sen takia monet ei tykkää siitä. Kutonen. Se on toiset viimeiset. Silleen, missä se törkeä Viljami mallu? Ei ollut hirveän tutun makunen ainakaan, että olen joskus kyllä juonut, mutta siitä on aikaa, en tosiaan vielä yhdistää äkkiä, että mikä se olisi. Veikka Zetta. Että se mei alkaa olla se. Onko sulla Viljami vielä sokotua? Miten?
Niin, mutta siis kuulla. Mä voin kuunnella. Kyllä. Kyllähän. Se tulee eri toinnissa muutenkin. No niin, mutta ei voi editoida jotain, mitä ei ole kuvattu. Jos se niin. Vahingossa skippasi jotain juttuja, mitä sanottiin, niin se ei ole kovin hyvä. Mm. Joo, nyt se on kyllä kuvaus päällä. Niin, mä olisin veikannut tästä kyllä sen kakaspeisiin. Mä olisin kyllä veikannut tästä sen. Se on vaan ja sitten se viimeinen. Niin. Nyt on viimeinen. Kyllä. No. Ja en tiedä, tuiko mun veikkaus edellisestä videolle, niin menen kanssa jo Kaspertille. Mikähän tää sitten on? En sano vielä mitään, että antaa Viljamille testiin. Hyvin. Onpas tunkkainen tuoksu. Tossa tuli mieleen mulla ainakin alekokki, mutta mehän... Hyvin saatana, kun on tunkkainen tuoksu. Tai maku. Kof. Hyvin vittu! Kof. Tää on alekokki. Tämä on alekokki. Tämä on nyt se alekokki. Hyi vittu! Kof. Mikähän se, mikä me veikattiin eka alekokiksi oli? Olisiko se uusi koffi? Se olisi vai saattaa olla karhu. Niin muuten voi olla. Karhu ei ole kyllä maistunut niin tunkkaselta. Mikä se oli se, Hei, mä lupaan sulle. Karhu maistuu tunkkaselta, kun se on huoneen. Numero 2 ryhmiltä ja sitten eka alekokiksi. Joo, siis mä maistan sitä vielä. Joo, tän. Tän voi heittää sen takas. Mäkin voisin maistaa sitä ehkä uusiksi. Ei tää kyllä muista karhua, se on koffi. Onko mukaan? No mä annan mun mäkin maista. Tämä, onko tämän? Tämä nyt se? Joo. Tää on numero 2. No joo, voi kyllä olla koffi. Joo. Mikä sitten oli se, mitä me alun perin kuvitelin kohdiksi? Se oli joku kolmonen. Kolmonen. Okei, no annapa siinä sitten. Siinä. Käsivähet. Olisikohan tää nyt se Carlsbergi? En tiedä yhtään. Voi vittu. Voi helvetti. Missä vaiheessa me otetaan nämä sokkojutut pois? Vai? Mun mielestä voitais aika lailla pian nyt jo ottaa. Niin. Sitten analysoidaan vähän. Joo. Tää voi olla... Tää voi kyllä olla se kaasperikki sitten. Otetaanko nää pois? Joo. Tää... Otetaan sit pois. Joo, nyt otetaan pois. Tässä. Tää oli sitten tässä. Vittu, me kuviteltiin Sakua Carlsbergiksi. Tää sanoitte Auraks. Tätä sanoitte sitten, mä en muista enää. Tää sanoitte Koffiks. Tätä Sakuks. Tää oli oikein. Tää Alekokki oli oikein. Tätä sanoitte kans Alekokiks. Niin tätä? Niin. Mä sanoin Auraa Alekokiks. Joo, sanoit Karhua kanssa. Se on silmät sidottuna, niin... Se on silmät videon pois. Sanoitte Karhua kanssa Auraks ja Alekokiks. Vedetään joku lopuspiikki tähän vielä. Tää helvettiä. Mitä kyllä muunkin maailman maistaa, miten tää alkoi kertoa? Joo. Pistetään tässä kohtaa videopaussille, että... Kui.